melkein 55 minuuttia kestäneen freimin numero 21 meni 11-10 johtoon, voitti seuraavankin freimin ja on nyt menossa kohti yllätysvoittoa 13-10 lukuja. Ja tiedossa on siis 4. finaalipaikka. Tämä on tyypillistä Selbiä, perään antamaton peluri. Selbi tekee hienon snookerin, mutta kyllä hän tietää, että tässä vaiheessa on noutaja lähellä. 50 pistettä eroa, kun 35 enää pöydällä. Sehän tietysti tarkoittaa 4 snookeria. Foul. Mark Selby 4. Neljä pistettä sai tosta Hawkinsin virheestä Selby. Ja nyt pitäisi tehdä enää 3 snookeria. Ja voi kuinka onnettomasti siinä epäonnistuu Selby. Ja tämä oli kyllä jymypaukku Hawkinsin 13-10 voitto Selbystä. It's time to start talking about the men's